Moodlessa voit jakaa käyttäjät eri ryhmiin niin, että tietyissä osioissa ne eivät ollenkaan näe toisiaan tai että ryhmän jäsenet näkevät ja voivat lukea toisen jäsenen keskusteluja, mutta eivät voi osallistua niihin. Laitamme muokkaustilan päälle ja näemme tästä, missä osioissa ryhmätoiminta on käytettävissä. Sisältöalueella käyttäjät eivät muutenkaan näe toisiaan, niin se on siinä hyödytön. Ainoastaan sellaisissa osioissa, missä käyttäjät ovat yhteydessä toisiinsa, tätä ryhmätoimintoa voi käyttää. Menen käyttäjähallintaan, valitsen ryhmät ja tässä ei vielä ole niitä ryhmiä, joten aloitan luomalla. Käyttäjä voi äh, rekisteröityessään kurssille jo silloin valita, kuuluuko johonkin ryhmään, ja silloin käytössä tulee olla ryhmäavain. Ryhmäavaimesta on olemassa opas. Tutustu siihen ensin. Ryhmäavaimen perusteella käyttäjä sijoitetaan automaattisesti johonkin ryhmään. Tässä tapauksessa en käytä tätä, vaan sijoitan opettajana nämä käyttäjät käsin oikeaan ryhmään. ryhmät on luotu. Valitsen ensimmäisen ryhmän ja napsautan lisää poista käyttäjiä. Nyt ryhmässä A on käyttäjiä. Palaan ryhmiin. Valitsen ryhmän B. :n. Ja lisään uusia käyttäjiä. Näen tässä, kuinka monta käyttäjää näissä eri ryhmissä on. Tämän jälkeen varmistan, että muokkaustila on päällä. Ja menen sille osiolle, missä haluan hyödyntää ryhmätoimintoa. Tässä ryhmätoiminto ei ole vielä käytössä. Napsautan kerran ja ryhmätoiminto on nyt päällä. Tässä on käytössä erilliset ryhmät, joka tarkoittaa sitä, että ryhmä A-jäsenet eivät näe ollenkaan ryhmä B jäseniä. Napsautan vielä kerran. Ja nyt käytössä on näkyvät ryhmät, joka tarkoittaa sitä, että kaikki näkevät toisiaan, mutta ryhmä A jäsenet eivät voi osallistua keskusteluun ryhmä B jäsenien kanssa. Napsautan vielä kerran ja ryhmätoiminto on pois päältä.